Bak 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 ne yapıyorlar, bak bak bak. Mistä pidit eniten? Oliko vaan kyllä?
Yle Pyö. Hei! Tuletteko me huomaan? Vai arvataanko vaan seuraava esiintyjä? Niin seuraa purapurallaa. Hän puhuu huolestaan vain harvoin. Katsotte taksaksi ja yhteen Sebastianille. Kuka? Te olette maailman hauskin yleisö. Ja nyt uskomaton musiikkimaestro. Olen laatinut aivan uskomattoman ihanien vedennäköisiskosten esityksen. Menkääpä paikallenne, neidit! Bak millet dans ediyor bak. Bak gemi geldi, bak gemi. On tämä mahtavaa. Suomalaista merenilmaa, puhuri käy kasvoihin. Upeaa olla merellä. Ihminen! En ole ennen nähnyt sitä näin läheltä. Onpa komea. Tuolla jossakin hän on. Tunnen sen kyllä.